Tänään 31. lokakuuta suomalaisen elokuvaviikon päätteeksi yleisölle tarjotaan draama-elokuva Tuntematon mestari. Näytös alkaa Petroskoin Premier elokuvateatterissa ilta 6.30. Tuntematon mestari on vuonna 2019 ensi iltansa saanut suomalainen draama-elokuva, jonka on ohjannut Klaus Härö. Elokuva kertoo ikääntyvästä taidekauppiaasta Olavi Launiosta, joka suunnittelee eläkkeelle jäämistä. Hänen Helsingin Boulevardilla sijaitseva taidekauppansa on nähnyt parhaat päivänsä. Suuremmat, nuoremmat ja virilimmit taidekauppiaat ja huutokaupat ovat ajaneet ohi. Olavi on alistumassa kohtaloonsa, vaikka liikkeestä luopuminen pelottaakin. Sattumalta Olavi näkee taidehuutokaupassa taulun, jota epäilee paljon lähtöhintaansa arvokkaammaksi. Taidedealerin vaistot heräävät ja Olavi päättää lähteä viimeisellä keikalle ansaitakseen kunnon eläkerahat ja kollegoidensa arvostuksen. Saavuttaakseen taulun ja unelmansa Olavi joutuu kohtaamaan menneisyytensä kipukohdat ja myös pettämään läheisensä vielä kerran. On lisättävä, että Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipiste on julistanut kilpailun suomalaisen elokuvan parasta arvostelusta suomen kielellä. Arvostelut voi lähettää toimipisteen sähköpostiin visa.pet@formin.fi. Kilpailun tulokset ilmoitetaan suomen kielen viikon aikana, joka järjestetään 11.–17. marraskuuta. Voittajia odottavat palkinnot.